On teistä tuntunut, että te olette päässyt suunnittelemaan itse tällaista näyttelyä? Tosi kivalta. Joo, ja etenkin kun kaikki mun muut suunnitelmat toteutu, paitsi yksi sohviin liittyvä. Mikä sohviin liittyvä ei toteutunut? Sellainen, joka näyttäisi dinosauruksia. Aivan, kyllä. Mut muuten moronuola ja keila. Niin. Onko teidän mielestä ihan tosi tavallista, että lapset pääsee suunnittelemaan tämmöisiä kokonaisuuksia? Ei. Tää oli mun ihan eka kerta. Kyllä. Kyllä täällä Piipoossa kai yleensä just sellaista, mutta ei muualla aika lailla. Niin. Paitsi mun äiti tekee sellaista kirjaa. Joo. Se on tuolla Soslapskylässä Joo. töissä. Niin, että tää on tuttu asia sullekin niin kuin kotoa, että lapset voi suunnitella. Luuletteko te, että me oltaisiin osattu suunnitella tämä näyttely tämmöiseksi ilman teitä? Ei. Koska jos aikuiset olisi suunnitellut, niin se olisi tyyliin niin sillä, että aikuisten kahvittelupaikka ja täällä olisi vaan kirjoja ja kahvinkeitin ja läppäreitä ja sitten on kirjoja, että kuinka sillä on kaitsia villejä lapsia. Ja sillä on tylsän väriset huonekalut, ei olisi mörönuolaa. Ei varmaan. Eikä mitään. Lapsille sopiva. Niin. Ainakin ehkä juontopaikka olisi joku karaokepaikka. Niin. Ja toi missä on pupu, niin siinä olisi joku kumpupaikka. Mikä olisi? Kumpupaikka, missä aikuiset tekee Kuntosali. Oi, kuntosali olisi tässä näin. No voi hyvänen aika.